jotain harrastaa muita kamppailulajeja, mutta tota, siellä ei sit taas sitä hyvällä katsota, että jos ammattilaisena ottelet. Tässähän oli joku tota, tapaus, taas olla tämä yksi potkunyrkkeilijän tapaus, jolta lisenssiä sitten peruttiinkin. Mm. Täällä on sitten käynnistymässä taas, tota, jatketaan hetken päästä Luotan kanssa, mutta tota, eli miehet 57 kiloa. Siellä olisi Kazakstan, Uzbekistan käynnistymässä. Ja nyt onkin sitten vähän hämmennystä, mikä... Ai. Joo, eli miehet 57 kiloa A-lohko ja tota, Kazakstanin Kairat Jiraliev ja tota, Uzbekistanin Abdulmalik Kalakov vastakkain. Eli nyrkkeilyn ykkösmaita olympiatyylin nyrkkeilyssä. Uzbekistan taitaa itse asiassa olla tämän hetken menestyneen nyrkkeilymaa, kun katsoo näitä mitalitilastoja. Ja sitten on nämä, Kazakstan on siinä myös jossain vaiheessa Kazakstan on maailman menestyneen olympiatyylin nyrkkeilymaa. Ja sitten on nämä perinteiset Venäjä, Kuuba siinä. Ja tota, ja toki sitten on näitä Ukrainaa ja tota, ja Englantia ja jenkitkin jossain määrin pärjää, mutta tota, mut tässä on niinku Uzbekistan ja Kazakstan, niin sieltä kun tulee vastustaja, vaikka ottelee tänne GBC:n ja vastaan tulee Kazakki tai Uzbekistan, niin tietää, että ihan helppoa päiväkävely ei varmaan ole tiedossa. Joo, se on vähän tota... Sitten semmoinen vastustaja, että voi jo maan perusteella olla vähän, että jahas. Ei ehkä se helpoin lohko sitten. No, siellä käydään vähän polvillaan. Tosiaan aika alhaalla pitävät käsiä, sieltä lähtee kyllä nopeasti. Täällä vähän yritetään ehkä houkutella, että tulee nyt. No, Kazakki pyörähtää sinne kehäköiseen väliin, mutta kyllä on kyllä nämä Kazakit todella tällaisia kokeneita ja sellaisia rauhallisia, että tossakin vaikka tuli tällainen jännä tilanne, niin se on vähän niin kuin päivä toimistossa tällainen ottelu, että yleensä heillä on niin kuin monta sataa ottelua ja vähän joka viikonloppu tulee otettua kisoissa ja näin. Et se on suomalaisille varmaan sellainen, että jos suomalaiset käy kerran vuodessa tässä GBssä ja osa siis ottelijoista, niin nämä on siellä joka viikonloppu ottelee erittäin kovaa tasolla ja harjoittelee koko maailman huippujen kanssa ja tekee, niin se joka ottelu ei tunnu niin hurjalta. Kyllä. Tämä Uzbekistanilla on kyllä... Kyllä ehkä paikkaansa ollut tässä. Mutta tykkään tästä. Tässä on ehkä vähän semmoista tietynlaista just jekuttamista ja vähän pilkesilmakulmissa tässä. Yritetään vähän houkutella kaveria sieltä. Joo, kyllä. On taitavaa nyrkkeily kyllä. Jos miettii, että ei tässä nyt ihan valtavia määriä lyödä. Että sitten kun lähdetään lyömään, niin sitten yritetään saada kohteeseen. Että... Joo, ja kyllä olympiatyylin nyrkkeilyssä aika paljon ottelijat ottelee tälleen. Että kädet ei ole niin hirveän tuolla korkealla, että onhan sitä helpompi väistää ja reagoida tilanteisiin, kun ei voi luottaa, että kädet on siellä tiellä. Ja toki tarvittaessa ne nousee kyllä ylöskin sitten. Joo, tää on näitä asioita, mistä aina niinku huudetaan, että kädet ylös ja muista suojaus, mutta se on kyllä. En minä ainakaan näille lähtisi huutelemaan sitä. Että... Niin, siis se on ironista, kun katsoo vaikka olympian semifinaalit ja katsoo Floyd Mayweatherin otteluita ja muita, niin sitten onkin. Et ketä sä oot valmentanut tai mitkä sun omat meritit oli, että jos sä osaat sanoa, että
että ainoa oikea tapa on nyrkkäällä on niin kädet nätysti paketissa. Sehän on ihan paras, jos postaat jonnekin Instagraminkin jonkun kuvan, missä teet säkkiä. Kyllä siellä on heti joku sanomassa, että mites multa nyt on se toinen käsi hommalla. Se on tavallaan, se on mentaalisesti kyllä ottelijoille, jotka haluaisit otella ehkä tavallaan omalla tyylillä ja myös ehkä tällä niin kuin kansainvälisellä tyylillä, niin se on henkisesti rankkaa sitten koko ajan kuunnella sitä, että kun sun pitää nyrkkeillä niin kuin kaikki muutkin suomalaiset nyrkkeillä. On aina nyrkkeily, piste. Niin. Aivan. Joo, kyllä se ehkä aika näpsäkästi liikkuu tuo uspekki alta. Joo, kädet siinä alhaalla ja... Kyllä. Mutta kasakin puolestaan vaihto taktiikkaa, että nostikin kädet ylös ja tuli jännästi eteenpäin. Et monipuolinen kyllä valikoima sieltä myös, että ei ole mikään tällainen one trick pony, että osaa vaan tehdä yhtä asiaa. Joo, eikä se, niin, on se ehkä vähän hankala, jos molemmilla on ihan sama tyyli, niin ehkä täytyy oikein kokeilla. Joo, ja sit se on ehkä just kasakikin on niinku kulmassa sanottu, että varmaan häpistävauserän, niin kokeillaan jotain muuta. Joo, se ehkä tosiaan niin kuin sanoin tästä kasaksta, niin ottelijoista, niin itsekin kiinnitin ehkä vähän huomioon siihen, että jos se... Tehdään se, mitä tarvitaan, että lähdetään rauhallisesti ja jos sillä pärjätään, niin sillä vedetään. Sitten löytyy niitä vaihteita tuohon ottelun edetessä. Tämä ei pystytä kaikkea heti peliin. Joo, nyrkkyllä on myös turnauslaji, kun ne täälläkin on 3 päivänä, mikä on vielä lyhyt turnaus, niin 3 päivää putkeen otellaan, niin että jos se voitto tulee sieltä vähän helpommalla, niin miksi sä laitat itse täysin hapoille ja revit silleen, että aukee silmäkulmat ja muuta, että et myös toki tällaisessa turnauslaissa kannattaa ottaa, jos se voitto tulee helpolla, niin ottaa sen helpolla ja säästää paukut sitten, sitten saattaa tarvita sitten myöhemmin turnauksen edetessä. Kyllä, ja siinähän se ehkä se kokemus juuri tämmöisessä näkyy. Mutta hienosti kyllä Kalokovi ottelee uspekki, että kyllä siinä ei ole moni kasakstanalle ottanut näin paljon koppeja, mitä Jaraljev on tässä ottelussa joutunut vastaanottaa. Kyllä. Oliko sulla noita merittilistoita tuossa Kenny Stollhammer kohta lukee, niin hieno katsoa Kalakovin saavutuksia mitä, mutta Kenny Stollhammer tässä eri tavalla on tapana lukea, niin nyt on sitten Uspekin vuoro. Uzbekistanin mestaruudessa Taskentissa viime vuonna nuorten maailmanmestaruus. Punamestissa Unkarissa nuorten kansainvälisen koronassa voittokoulussa Polska, Venäjä. Nuorten Olympic Gamesien voittokoulussa Airesissa Argentiinassa 2018. Aasian nuorten mestaruus hopea Bangkokissa Taimaassa 2017. Hän on lotellut 95 ottelua voittanut näistä 88 GP-turnauksen avauskierroksella kukistui Saksan Ilkrykskoneiden ajan kahdeksanelle eilen semifinaalissa Venäjä. Shukkov myöskin tuollainen tajani kaatoksella. Sininen kulma Abdel Maria Halakos. Joo, eli erityisen nuorten maailmanmestari ja nuorten olympialaista voittaja. Jotenkin tuossa kun katselee hänen nyrkkelyyn, niin ehkä aavisti, että se ei ole se ruskiksen kakkosia, ei ole se paras meritti. Joo, ei kyllä, että varmasti on siellä kokemusta taustalla. Mutta nuori kaveri, että tosiaan 2018 nuorten olympialaisissa otti kultaa, eli hän on myös tätä porukkaa, mikä sinne 2024 olympialaisiin sitten tähtää, eli siellä on varmaan joku muu kasakki, joka sitten on sinne näihin tuleviin Tokion olympialaisiin tyrkyllä ja sitten Kalakov sitten tähtää sinne 2024. Kyllä se on oikeastaan ollut ihan kiva, että nyt on tämmöistä niinku nuorta energiaa tässä turnauksessa nähty. Erittäin taidokasta ottelua. Mm-hmm.
Joo, kyllä mun käsityksen mukaan täällä turnauksessa on mukana nyt vaan siis sellaisia, ketkä ei tonne näihin ollut pelaisiin enää tähtäilijä. Aika monella joukkueella on tosiaan nuori porukka, ketä on lähdetään ajamaan sitten sisään ja testataan niitä kykyjä, että ketä lähdetään sitten todella viemään sinne kohti seuraavia olympialaisia. Ja kyllä hienosti kyllä Kalakovassa etusuora todella eläytänyt. Mutta ei ole täällä suomalaisyleisössä, kun vielä tänään ei kukaan huutanut Kalakoville, että pidä kädet ylhäällä. Ei kyllä. On toki kieli murki, en tiedä, jos Kalakovassa olisi suomalainen. Niin. Joo, ei ole tarvinnut kyllä. Vielä ainakin tuossa äskeisessä lähikuvassa näytti, että suhteellisen nätti on vielä naamakin, että ei siinä. Kädet paljon välissä varmaan olisi auttanut kohtaan. Ollut tarpeen. Täällä on nyt vähän tämmöistä pelimiehen elkeitä kyllä tällä Kalakovilla on. Ihan hymyillään ja roikotellaan tosiaan käsiä ja ehkä vielä vähän ärsytetään kaveria. Siinä ehkä katson näissä lähitilanteissa tämmöistä pientä. Niin sehän on kyllä, se on tärkeää kyllä, että on sellainen pilkes ilmatulmassa nyrkkeilijöillä, että se menee liian totiseksi sellaiseksi vääntämiseksi, mikä on ehkä myös vähän sellainen suomalaisuuden, ei pelkästään nyrkkeilyssä, vaan ylipäätään urheilussa ja elämässä, niin kyllä just tollaset pienen jälkeen, että tossakin hän laittoi sitten kädet polville ja kyllä, ja tuossa lähelläkin vähän sitten painetaan tai voidaan vähän vetästä tai horjuttaa tai semmoista pientä kiusaa. Koska onhan se aina, varsinkin tämmöiselle taitonyrkkeilijälle, että sä saat tuon sen ärsytettyä, niin se sitten ehkä on helpompi löytää osumia ja hermostua, eikä malta ehkä niin miettiä, mitä tekee. Niin. Kyllä se on suomalaista tuomaria, joka on saanut kansakin voittamaan. Vai onko se tuo Mongolia? Mongolia? Ei, mikä on tuo Ali tuolla? Mitä tuo oikein näy? Ei, se on koko. Ei, kyllä se on Suomen tuomarilla on kaksi avauserää mennyt kasakille. Mutta toisaalta tässä tuli myös, mekin höpyteltiin aika paljon ottelun aikana, eikä keskitytty niin katsomaan etenkään niin tuomarin silmin ottelua, että se on niin usein kun niin höpöttää samalla tai kattelee näin, niin kattelee vaan sinne yleisilmin, okei, näyttää siltä, että Uusbekki vie ja sitten tavallaan luottaa siihen, että vaikka siellä tapahtuisi mitä, niin tai jos siellä ei tapahdu mitään